Tässä videossa meitsi raidailee tubettajia. Nyt on kaapattu sun kone kyllä. Mutta valitettavasti ykäpapukaijalla oli tän striimin aikaan huono päivä, joten taustalta kuuluu jatkuvaa huutoa. Sori siitä. Ettan raid, kuka vittu on Ettan, mut vois. Siellä se striimaa. En tiedä kuka tää mies on, mut striimaa Growtopiaa. Aika surullista. Kaikki sanoo, Growtopia on lasten peli. Kaikki sanoo, Growtopia on lasten peli. Growtopia on lasten peli. Growtopia on lasten peli. Raid, meihem. Ei se, aha. Jäsentila päälle vaan chillisti. Ei ois ollut hyvä reaktio, oli ihan paska. Se on vaan jäsentila päälle. Onks talla p***u online? Talla! Noniin, kaikki menee pistää mikki mutella. Se on tälle varmaan vielä uusi juttu. Mikki mutella, eikä ole. Tää oli älykkyystesti. Ai mikki on mutella. Okei. Voihan pitääpä ottaa pois muteen. Onks muita livei? Laittakaa mauton raidaa! Niinhän se aina menee. Koska aina kun mauton raidaa, niin sä sanoit Jusu raidaa. Okei, no oisko Mikki Mutella raidi? Se ainakin toimii. Mikki Mutella, sillä saa hyvät reaktiot. Se on aika klassinen. Mikki Mutella, no niin sieltä tulee vittu, sieltä sä tulee. Mikki Mutella, kattokaa miten toi chatti menee, jatkat. Kattokaa sitä chattia. Ei mulla oo Mikki Mutella. Eikö oo? Ootko ihan varma? Ketkä lähtee bännille? Kato, siellä on heti adminit kitisemässä. Kaikki pistää, meneekö tunteisiin? Mauton raidas, kaikki sanoo mauton raidas ja sit laittakaa meneekö tunteisiin. Mauton raidas, ei kukaan muu. Tää ei legit välttisee saa ikin tietää, että se oli meitsi. No niin, käydään heittää se Joppe takas himaan, niin sit voi mennä jonkun mullo. Tontsan live, onks Tontsa live? Mennään Tontsan liveen sit seuraavaksi, kun ollaan viety tää jäbä himaa. Toi on aika surullista, jos menee joku chattispämmi tunteisiin silleen, että boostaan vaan sun kanavaa, turpa kiinni. Ketä kiinnostaa? Whoop-di-doo, vittu pari minuuttia chatissa on paljon viestejä ja meitsi taitaa joutua taas linnaan. Tontsa. Onko se live? On, Tontsa live. Okei, okay, nyt pitää miettiä joku siis tosi hyvä. Mee töihin! Se menee näillä tunteisiin. Mee töihin. Ja sit jos ne kysyy kuka raidaa, niin kaikki sanoo mauton raidaa. Sekavaa settiä. Onks täällä enää tuota Teemukin taas? Mikä ataakki? Tum boomerit, ne ei oo ikinä kuullut raidaamisesta. Tehkää. Ei, mutta kattoko tuota YouTube-chattia, niin toi on... Ihan sekaisin sellä... meni tämä chatti. Joo, siinä nyt tuli... Tehkää töitä. Kuka hyökkäs oikein? Mitä vittu? Supo hyökkäs. Nyt on kaapattu sun kone kyllä. Kone on kaapattu. Nää vaan toistaa, että nää vaan ataakki kyllä. Mistä noi tuli? Nyt on kyllä ataakki kyllä. Mitä? Joo, mennään seuraavaan. Vittu, mulla hajoo pää näiden kanssa. Näin tuu tajuu tätä. Mitä jätkiä? Mauton raidaa. Nice! Jep, mautahan se. Mauton vanha kehveli. Jep, kiitoksia Mauttomalle vaan tästä raidista. Okei, seuraava. Niko Kemppanen. Onks tää live? On... Ei, tää on tämmönen live. Kaikki menee laittaa meet töihin, se toimi äskenkin niin hyvin. Ja sit laittakaa ovikello soi. Ootteko te kattonut pottukoiran videota? Vois sä ihan laittanut bängi kaikille. Hei. Bängi kaikille. Jep, nää ei rakee, mut nää oli kyllä ihan nyt hämmentyneet. Kato, kissa sai olua. Pistäkää tää söpö kissa. Bängi kaikille on jonnet helvetti. Niin söpö kissa raidi. Kaikille bännit. Siitä sitten klikkailemaan. Mikä on kissan nimi jo? Mikä on kissan nimi? Jep, mikä on kissan nimi? No niin, Vauhti Mursun live toimii. Okei. Joku hyvä. Joku eeppinen. Ei, kuka minut vai joku vai. No niin, nyt sä huomas. Hyvää päivää. Tää näyttää siltä, että tää lukee chattia. Kaikki laittaa tänne meet töihin. Ehkä tää lukee chattia, ehkä täältä tulee joku reaktio. Pitäisikö mennä sinne töihin? Noniin, kohtoi chatti räjähtää. Paljon tässä on viivettä, ihan vusti. Nyt alkaa meet töihin. Noniin, nyt nähdään reaktiot. Noniin, katso sitä!
Pitäskö mennä sinne töihin, vittu? I've been raided? I didn't know that was a thing on YouTube. Mee töihin! What does this even say? Mee töihin! Pistäkää mikki mutella. What does that even mean? Is that a name? Mikki mutella. Pieni trollaus vaan, what pieni trollaus muu. Ice Poseidon, no siellä. Ei me tehdä niinku mitään denttiä. Täällä on 2500 katsojaa. Meillä on kyllä 400. Kaikki pistää meet töihin. Ehkä tää toimii. Ehkä tää funktionaa. Ei mennyt töihin, boring. Mitä? Tietäjä! Tietäjä! CX in the chat. I don't know, maybe it's not a bot. If ei, you're ei. Not a bot, press 1. Painakaa yks! Yks! Noniin! What does that mean then? What is that? Some kind of raid? A Swedish raid? Who the fuck is raiding me? Swedish raid. Jep, just se. They're talking like bots, bro. They don't... When you raid, I mean, I don't know, they were talking like bots. Usually when you raid, not every single message is exactly the same. Meinaakko. I don't know, whatever. Mut jos mä ke... Talla on viimeinen, joka raidataan. Kaikki menee sanon Tallalle, että kiitti livestä. Kiitätte niinku mun livestä Tallan chatissa. Talla on niin alfa jätkä. Jättäkää liket, jääkää vaikka Tallan liveen, se on boss jätkä. Joo, okei, okay, nonni. Kiitti livestä. Kiitti kun katsoit tätä eeppistä raidauskontenttia. Meitsi striimailee aika lailla joka päivä, joten kannattaa tilata mun kanava ja pistää kello päälle, jos sä haluat mukaan seuraavaan raidiin. Hei hei!